vaan kaikille, sois Ransu täällä ja nyt uuteen videoon. Tässä videossa me ollaan Teijolla eka kertaa skiresortissa, se sijaitsee Salossa. Ja käydään kattoo minkälaiset rinteet täällä on. Täällä on aika loskasta, kun täällä on satanut vettä, mut me ei olla aiemmin laskettu täällä, niin käydään kattoo minkälaiset rinteet täällä on. Mennään videoon. Nyt käydään kattoo minkälaiset rinteet on, niin let's go! Alkaa vähän reileä nyt. Käydään vetää noin bohti. Ei se ole oikein mikään parhaat olla. Mennään takas ylös. Noniin. Ja nyt sitten mä vedän vähän sen. Häh? Kuva tuo plastinelle. Noniin. Sillä lähetään. Mä en tiedä, mä oon vähän käynyt mielessä toi Sweet Sataset, mut mulla on niin surkeet siteet. No niinku jotain lasten siteitä. Et nää lähtee heti irti, jos mä vähänkin ländään huonosti. Niin en tiedä. Lähdetään testaa ekasta Sweet Sataset. Se Sweet Sataset meni vähän huonosti, mut mennään testaa uusiksi. Siinä jäi vähän suksi kiinni. Oh my god. Mut ihan sama, mennään testaa uusiksi. Se oli aika helppo. Turhaan mä sitä kuumottelin niin paljon. Mennään uusiksi. N.A. kertoo, häviäminen on mun pahin pelko. Voittojen kaavassa sain selkoon. Otin oman elämäni paimentoon. Mä meen tän kalentoon. Mua ja mun vihaajia varjelkoon. Lääkkä mun peräsas kelkoon. Sä voit tehdä vähän laskentoon. Noniin, nyt on onnistunut se Sweet Sataset ihan hyvin. Vähän siinä on vielä petrattavaa. Mut se oli ekoja Sweet Satasia, mitä mä oon ikinä tehnyt. Mut koitetaan saada nyt siihen Grabin mukaan. Niin mennään siihen. Oh my god. No ei ihan mennyt, mut koitetaan uusiksi. Nyt lähetään. Noniin, nyt lähtee vikko yritys tätä Sweet Sataset Grabillä. Elikkä nyt on kovat paineet. Let's go! Mä en ihan saanut sitä Sweet Satasia Grabilla, koska kun mä osaan pyöriä, mutta mä en osaa hallita sitä suksilla sitä mun pyörimistä. Niin se on vähän silleen... Mä pyörin vaan ilmassa. Mä en pysty siinä oikein ottaa Grabia mitenkään. Mut katsotaan, jos se joskus toisten tulis. Mut mä voisin nyt ehkä, täällä alkoi sataa, niin mä en tiedä ehditäänkö me. Mä voisin ehkä kokeilla
niinku ihan perus sataset grabilla noista hyppyreistä. Olisiko se mitään? Sen korvike, mut no niin, mennään koittamaan. No niin, nyt lähtee vika yritys tätä sataset grabilla. Se on ollut vähän pelottavaa ländätä takaperin, mutta nyt lähtee vika yritys. Let's go! Kato mua nyt, ja silmiin kato ees kun mulle puhuu. Kato mua nyt, ne paljon flessia laittoi kiinni muuhun. Kato mua nyt. Kato mua nyt. Let's go! Yes! Let's go! Tää video alkaisi olla tässä. Kiitos, että katsoit videon. Ja muista tilata kanava. Tällaista oli tällä videolla. Jotenka moi moi!